Oikein paljon tervetuloa Arvon pelikansa Broken Swordin pariin. Onko mä jotenkin, kun mä oon vähän vinos, mua häiritsee viimeksi, eikö mä menen tonne päin? Häiritsi viimeksi, että mä olin jotenkin vinos. Mä vähän säädin tää kameraa, eli se musta tuntuu, että mä olin tietysti niin kuin täällä silleen. Nyt muskoon, mä oon ihan hyvin. Niin on nuori Beyonce, totta. Eikö Gold Member on? Joo, tota noin kolmas. Joo, viime kerralla pelattiin, jäätiin Irlantiin. Me nyt on tarkoitus kiivetä tuonne heinäkasan päälle ja katsoa, mitä tuolta linnasta löytyy. Huomenna kohti Jyväskylää pois Pohjanmaalta. Mä kävin tänään katsomassa asuntoa uutta Tampereelta, joten olen tämän kuun vielä Jyväskylässä ja sit poistun Tampereelle. Et näin se menee. Stack of hay stopped, short of the top of the wall. Even if I stretched as far as I could, the wall was out of reach. Eikä mun tarvinnut. It was a slice or two of Alice's Wonderland. Eikä mun tarvinnut. Ehkä täällä pitäisi olla jotain tota noin. Niin. There was a narrow crack between two of the stones where the centuries old mortar had crumbled. Nyt Assassin's Creedillä kuule jalka sinne. I pushed my fingers into the narrow crack. It went back several inches into the rock. Joo. Mun piti laittaa sinne jo. Mä laitan tämän, enkö laitakin? Sieltä löytyy. Mä niin dikkaan tosta povitaskusta, että se niinku vedetään. Ei, vuohi on täällä sisällä. Ei vielä vuohta tullut. Vuohteita. Okei, pääsenkö mä nyt sitten? Okei, eli nyt kun mä mennään tänne sitten. Ja voiton musiikki. Näin. Kyllä vaikutti tota, katsokaa George. Siikailee siellä. Voi vuohi. Uusi naapurusto vaikutti kyllä tosi tota noin kivalta verrattuna tähän nykyiseen. Ja kämppä vaikutti kans tosi kivalta. Pikkasen isompi, mutta toki sitten, koska tää on 31-neliöinen yksiö, se on 44-neliöinen kaksio, niin joo, kyllä sitä tilaa on neljöis enempi, mutta totta kai sit kaksi pienempää huonetta tavallaan versus yksi iso huone, niin se ei välttämättä ehkä sisustuksellisesti, mutta tota, joo, kyllä se näytti hyvältä, ja siis huonekorkeus oli tosi iso niissä, ja se mun mielestä toista avaruutta hirveän kivasti. Ja olohuoneessa toinen seinä kokonaan oli niinku keittiötä, että siinä on helvetisti laskutilaa ja aivan törkeä määrä kaappitilaa. Siis mulla on kaksi kattilaa ja kaksi paistinpannua ja siellä oli 40 keittiön kaappia. En mä saa niinku täytettyä niitä mitenkään. Uskomaton tilanne kyllä tämäkin. Joo, se oli ja sitten se on vielä kympi halvempi, mitä tämä nykyinen. Että siinä määrin tosi kiva. Sen takia mä nyt otin sen nimenomaan. Ja kaikista parasta, mä nyt en välttämättä halua muuttaa heti kohta, mutta se oli YH-kotien, ei siis yksinhuoltajakotien, vaan YH-kotien, en tiedä mistä se on lyhenne. Niin heillä ei ole myöskään mitään niin kuin määräaikaisia sopimuksia, eli se on kuukauden irtisanominen. Eli koska he mainostaa sillä, että elämä happens. Autopaikkaa ei tällä hetkellä ollut, mutta se sanoi, että mä pistin mut jonon ykköseksi. Joten, ja jos mä nyt oikein katoin, niin sillä tota edellisellä asukkaalla, joka lähti sit siitä mun jälkeen kanssa, kyllä mä äiteelle soitin vielä totta kai, niin hän lähti autopaikalla, otti auton siitä. Ja tota, joten ehkä 1+1, niin siitä saattaisi ehkä hänen autopaikkansa saada kyllä. Joo, kakkuvuokia kuulee jokaiseen. Mä just sain kuule tavarat pois, ettei ole enää mitään materiaa, niin pitää hankkia lisää materiaa. Mutta joo, siis kaikin puoli tosi hyvä. Ainoa miinus on se, että se oli ensimmäisessä kerroksessa, niin mä oletin, että se on ensimmäinen kerros eikä maatasalla. Se on maatasalla, mutta tota, siinä ei ole niinku terassia, vaan se on kuitenkin parveke, lasitettu parveke. Että siitä ei vaan niinku kävellä sisään. Mutta mä mielellään haluaisin kyllä olla vähän ylempänä. Ihan vaan sen takia, ettei välttämättä lurkita hirveästi, mutta siis en tiedä. Se just mua ihmetyttää. Ja monesti noissa kämpissä on se, että ne mainostaa niitä, että hei, nyt on vittu 64-joinen kolmio tai kaksio, niin 600 €. Ja sit sä oot silleen, että mitä helvettiä. Sä menet avaan sen, niin se on ensimmäinen kuukausi on 600 ja sen jälkeen se on 950. Niin. Tossa ei ollut mitään. Mä ajattelin, että sekin on, se oli 540 plus sitten vesi siihen päälle. Ja autopaikka, sit kun sen saa. Niin.
Että mä maksan tästä 555 plus vesi ja autopaikka. Niin. Oletin kans, koska isompi ja uudempi ja siistimpi, että se olisi ollut joku tollanen että niin kun ensimmäinen kuukausi tarjouksessa ja sen jälkeen sitten. Niin kun. Mut ei ollut. Sen takia mä se otinkin nyt. Ja sitten jos tuntuu, että ei ole hirveän kiva, niin ei se ole kuin kuukauden irtisanominen, että ei ole niin kun määräaikaa mitään tollasta, niin pääsee sitten tota noin. Mut joo, olen kyllä fiiliksissä. Mut hei, nyt Porgensoodia. It was the fiercest, meanest looking old goat I'd ever laid eyes upon. Sepä. Ja muistan, tää oli jotenkin vaikea. Tässä mulla meni aina hirveän kauan. Tosi demoninen päässä. Hey Billy! The animal fixed on miksi se nimi on Billy? Behind the malice and resentment, there was a cool intelligence. How you doing, boy? Tuntuu, I felt as threatened as I'd been by the assassin and his goons in Paris. Joo. It was a rusted piece of iron, maybe part of a plow or something. Koska siis en mä muista, että tännehän meidän täytyy mennä. The top of a ladder rose out of the squarely dug hole. Anteeksi. Jos me mennään sinne, niin käy näin. Kuoli. Joo, sarjamuut. Mä toivon, että mun ei tarvi hirveän sarjamuuttaa enää, mutta kuoli oikeesti. Mitä helvetti? Pitää itse klikata jotain. Hyvä Georgi. Ja mä muistan sen, että tuo naru piti saada jotenkin. Onko se just nimenomaan tähän? Mä tuleeko se täältäkin taklaan sut? Kuoli tai mitä helvetti? Dramaattinen musiikki. God damn it. Ripske. Mikä sen klippas tolle? Ripske Georgi. Onko täällä missään mitään? Mä kun puhun sille uudestaan. Hey Billy! The goat responded with a cool and penetrating stare. Ei se sano mitään, okei. Mä muistan sen, mitä tässä niinku tehdään, mutta mä muistan sen loppujutun, miten tää homma hoituu, mutta mä muistan, miten tää tehdään. Onko täällä jossain tai ei? Siellä on vaan tuo, josta on tää on tää. Meneekö tää mihinkään muualle vai poistuuko tää vaan täältä suoraan? Mä en kyllä pystyisi tekemään tota, mä varmaan kuolisin, jos mä yrittäisin kiivetä takaisin. Mä en mäkään sen baarissa. Samille kanssa oikein hyvä. Oikein hyvä uutta vuotta siellä. Kuoli saatana. Joo, mähän joudun valitettavasti tästä kämpästä kyllä pulittamaan. Sanktiota, koska mulla on vuoden sopimus tässä ja se on 2 kuukauden vuokra. Se sanktio, se on tosi paska. Tosi paska kyllä, mutta tota, nyt vaan sattuu olemaan niin sellainen kämppä, niin mä ajattelin, että no piru vie. Lähetään kattoo. Siis tää oli, kun mä tiedän mitä tossa pitää tehdä, ja mä tiedän miten se niinku tapa, tai siis miten, mä muistan sen loppujutun siinä, että miten tuo vuohi voitetaan, mutta mulla ei mitään muistikuvaa, miten me saadaan se toimimaan. Ja se on tässä tosi huono, mä oon sanonut aikaisemminkin se, että kun mä pelaan näitä pelejä, mitä mä oon aikaisemmin pelannut, niin mä en välttämättä pelaa niitä, vaan mä yritän muistella niitä. See you later, kid. Ja okay, se on aina hirveän huono, se on hirveän huono juttu. Niin, se on tullut tänne tää tyyppi. Onko sillä jotain sanottavaa? Mä tuli kaljalle tänne taas. Tää väl pärskii täällä menemään. Hello. Hello. Hello there. Let me introduce you to my pals. We've already met. I want you to know you have my sympathy. Oh, it's just terrible, awful. It's the worst news I heard all day. You can stop the bad news all right for this week and the next. The whole year? It's worse than that. It's the worst disaster in living memory. Isn't it the biggest calamity in the history of the village?
I would say it's the biggest in the history of Ireland. Musta tuntuu tässä ehkä vähän. Most awesome disaster since mankind paddled out of the primal plop. There's no beer. God damn it, olut on loppu. Ei ollutkaan tämän tyypin yliajosta mitään hätää. Is a glass of beer more important than a man's life? Were you talking to me? To all of you. Sean Fitzgerald has met with God knows what, and all you can do is drink. Sean has gone for a ride in a flash car, that's all. Why don't you calm down and join us? Mutta ei olutta. Ei olutta. What about Sean? Why aren't you out looking? Se on kyllä vähän tollanen asento tossa. There's no point in launching an ill-equipped expedition to save the lad. In a life or death situation, preparation is essential. That's why I slipped in here. For a pint. For a pint. Joo, oh. Eli pitääkö meidän saada tuo oluthana juttu toimimaan kanssa, jos siellä kerta ei ole olutta? Excuse me. Excuse me. Joo, ei, kukaan ei sano. Kukaan ei mun mielestä puhu siitä. Mutta et saada siitä vuohesta jotain dialogia, kun nehän puhuu just, että siellä on joku ilkeät silmät näkyy siellä on jossain pimeydessä. Oliver Beakley oikein loistava, sori, oli mulla kakkosnäytön väritoisto on hirveän huono, se on tuonne vanha näyttö. Mulla on Dark Theme, se on tummasinen nimi, niin ei aina erota. Oikein loistava ilta ja hyvää uutta vuotta sinne, tervetuloa kanavalle. Pelaillaan kaiken näköistä, tällä kertaa meillä on vähän tästä nostalgiaa. Broken Sword, pelataan George Stobardilla ja koitaan selvittää temppeliritareiden salaisuuksia. What do you know about leprechauns, Doyle? Leprechauns? Is it the little people you're talking about? Sure, and a cousin of mine was wed to one? Oh, come on. Do you really expect me to believe that? It's the truth, I'm telling you. She fell asleep on a fairy ring, see? When she woke up, there he was. A little fella. All in green. Tää haiskahtaa kuusiatukselta kyllä kaiken kaikkiaan. Tell me more about your cousin, the leprechaun. Oh, no. Well, young Mary was speechless, especially when the leprechaun up and spoke to her. Be my bride, me darling, says he. Siis joo, nämä on kyllä nämä vanhat seikkailupelit, nämä on kyllä tosi lepposia kivoja. Kimppa katselee kanssa, tervehdys. Oikein mukavaa uutta vuotta sinne kanssa. So there you are, proof that the little people exist. Ja siis mä oon tässä unilääkkeenä käyttänyt, kun Go-Carnage on nyt striimailu. Escape from Monkey Islandiin, se on jotenkin sellainen kiva kans kattella nukahtaa sen tahti. Did the leprechaun's promise come true? What promise was that now? That she'd never want for riches again. Now, there's the strangest thing. She never did. I thought you said she was claiming the social part. Indeed, Mr. O'Brien. But there's riches and riches. Nah. She told me... Pat, she says, that little darling boy is all the riches in the world to me. Joo, sellainen. Bye for now. Saanko tää mitä? Excuse me, Mr. O'Brien. Mr. O'Brien. Joo, Kohkarnike on kyllä niinku varmaan kans yksi sellaisia suosikkeja. Mä tykkään siis valtava yhteisö ja siis todella iso striimaaja, mut siitä huolimatta niin se tuntuu ainakin olevan sellainen oma itsensä ja ei vedä mitään sellaista överi showta ja pelailee mitä haluaa pelata. Totta kai silläkin on paljon yhteistyöjuttuja, mutta se pelaa tosi paljon kaikki indie RPG-settejä. Tosi mielenkiintoisia pelejä. Se on vaan helkkarin kivaa katsoa hyvä hosti. The boy told me that Gerald was driven away in the car that hit him. Maguire is always spinning wild yards. I don't know where he gets them from. Television, I expect. A comic. Goddamn sarjakuva. If I was you, I'd take what he says with a generous pinch of salt. Tulee mieleen tästä näyttää, että olisi niinku, autojen Salama McQueen. Siinä on tuulosin pyyhkijät, niin on hänen silmänsä ja sitten on hymyjä. Eikö ihan Lightning McQueen? Aivan varmasti. McGuire's tale about the car sounds quite plausible to me. He says the driver was dressed like a leprechaun. That boy has a head full of fluffy toys. Ei ollut heistä apua millään tapaa. Blackwell-sarja on kans hauska, aika uusi, mutta tehty tällä vanhalla tyylillä.
Niin seikkailupeleistä, Blackwell. Ei kyllä sano mitään, mitäpä tsiikaa kyllä. Mulla ei niinku hirveän paljon oo kokemusta, siis mä tiedän kyllä, mä tykkään genrestä, mutta mä en oo hirveän paljon seikkailupelejä pelannut. Mä haluisin pelata kyllä enempi. Et varmaan just Broken Swordit on ja joitain Monkey Islandia, just Escape, mutta se on taas 3D-seikkailu, että se ei oo ihan sellainen perinteinen point and click. Ja sitten ei nyt oo samaa kategoriaa sitten, mutta jotain noita vanhoja Sherlock Holmesia, mikä oli first person point and click. Seikkailu puzzle juttuja, niin niitä on tullut jotain kanssa pelailtu. Indie-pelit iskee mulla monesti tunteisiin paljon enemmän kuin isommat pelit, ja tykkään myös, että on niin erityylisiä indie-pelejä. Siis joo, mua on vähän harmittaa, että mä en oo ite niin... Mä innostun tosi paljon indie-peleistä, mutta mä en sit välttämättä saa toi niin mielettä vesi valumaan tän. Mä en saa itestäni irti, että mä rupeisin sitten pelaamaan. Mä valitettavasti oon vähän sellainen AAA-gameri kuitenkin. Mut joo, India Bolt löytyy tosi paljon siistiä. Ehkä sielläkin on tullut sellaista pientä tulvaa tässä lähivuosina. Ja varsinkin, että jos niinku ottaa muutama vuosi takaisinpäin, niin kun tuli nämä ensimmäiset sellaiset niinku oikein värikkäät karkkigrafiikkapelit, mikä oli tosi upean näköisiä, niin tuntuu, että tavallaan se tyyli on ehkä vähän jopa niinku vuotanut yli Indiassa. Et niistä on tosi paljon. Ne on edelleen mun mielestä hyvän näköisiä ja mielenkiintoisia tekeleitä, mutta niitä on tosi paljon tullut sen tyyppisiä. Mä muistan, että meidän pitäisi tää kastella ja viedä jotain tehdä sille. Ja tää kuivu koko ajan. Sitten mulla on jotenkin sellainen muistikuva, jossain kohti olisi jääpalan kanssa sama homma. Mä en tiedä, onko se tää peli vai onko se kakkonen vai onko se joku myöhäisempi. Mutta se, että meillä on jääpala messissä ja se sulaa koko ajan, meidän täytyy viedä. Vai sekoitanko, onko se vaan sitten, että tää rätti pitää kastella ja tää rätti kuivuu sitten koko ajan. Joku tällainen tässä oli kyllä. Autot oli mun lapsuus, ainakin autot ykkönen, elokuva kakkonen. Myös mun kakkos näin ollenkaan. Keräilin lapsena paljon myös autot, leluja ja pelejä. Mä muistan, että eka autot oli kyllä mun mielestä hyvä. Se oli hyvä kyllä. Minimikrolla kanssa tervehdys, ei. Joo, Sherlock Holmeseita on tullut uusia, mutta ennen kuin ne oli tällaisia third person story action adventure pelejä, niin ne oli ekasta persoonasta kuvattuja sellaisia. Ruutu kerrallaan klikkailtiin. Ja muistan, että mä ainakin Awakeningin pelannut. Sherlock Holmes, The Awakening tai joku vastaava. Se oli Cthulhu-mytologiaan liittyen. Se oli mun mielestä ihan mielenkiintoinen. Mä koitan viedä tän rätin mahdollisimman nopeata, olisiko sillä jotain tekemistä on. Käsin piirretty maaltu grafiikka on vielä tosi hieno. On joo. Ja sen takia mä myös näistä vanhoista... adventure-peleistä tykkään tosi paljon, missä on kans handmade graphics. Se kestää aikaa tosi hyvin kyllä. Heti jos on vähänkään niinku, varsinkin tuo niinku renesanssivaihe niin sanotusti, missä rupes 3D-pelejä tulemaan, niin onhan ne järkyttävän näköisiä. Versus taas sitten nämä. Okei, mä koitan tehdä näin, mä en tiedä tästä mitään hyötyä. Mutta... pitääks laittaa jotenkin... pitääks jotain ruokaa laittaa tänne jonnekin? Ei, mitä helvettiä? Pitääkö heittää pallolla? I'm dead. Okei, kun se idea on se, että sun täytyy tää siirtää jotenkin, että tää vuohi juoksee tänne ja sä lähet juokseen tänne ja se vuohi jäi narustaan kiinni tähän, jolloin se ei pääse enää tänne. Se on se juttu, mutta mulla ei mitään muistikuvaa, miten sitä, vaanko mä heittää pallolla sitä? God. Onko tässä jotain, mikä meitä kiinnostaa? The towel was soaked through with water. Soaked through with water. Onko täällä... pitääkö meidän tehdä sille jotain? It was the barman's flashlight. Barman's flashlight. Voinko mä... it was the soggy tissue I'd found in the... voinko mä yhdistää nää? En. No. God damn it, George. The goat's movements were restricted by a halter tied to a metal post. Metal post, mutta mä en näe sitä. Tääkin on vaan niinku yksittäin. It was a rusted piece of iron. Maybe part of a plow or something. Ei tääkään toi mitenkään. Älä mene! Hittolainen sun kanssa. On tää kyllä äkäinen. Äkäinen vuohi. Mutta täälläkään ei ole mitään muuta sellaista, mikä kiinnostaisi. Hitto.
juttu. Siis mä muistan, että Irlanti oli tosi vaikea. Tämä ei ole mikään niin kuin iso segmentti, mutta tämä on tosi vaikea. Tässä ei ole mitään mikä kiinnostaa. Tuppa Körke. Hei, Körke, tuppa pois. Kun se syö siellä jotain, ei sille pitänyt mitään ruohoa antaa vai mitä? Ja musta tuntuu, että meillä ei ole mitään oikein, mikä auttaisi meitä tässä vaiheessa täältä. Onko jotenkin näitä yhdessä? En mä tiedä, onko tässä mitään. That is not a good idea. Siis mun mielestä se on ihan hyvä idea. Voinko mä tehdä tälle jotain? Ei tässä ole mitään järkeä. Se on ikävä. Siis kun sä luulet, että se keksii jotain, kun se kävelee siihen, mutta sitten se vaan menee oikeaan paikkaan. Oikeaan paikkaan nyökkäämään tolle. Indeillä on käynyt tavallaan vähän samaa, mitä AAA-puolella. Että se tarjonta on niin helvetistä, että todellisia gemejä tarvii ehkä etsiä vähän tarkemmin. Siis on. Missään nimessä ei huono homma, mutta joo. Kyllähän tuossa jokunen vuosi takaperin, kun tuo indie-puumi vähän niin kuin räjähti, niin kyllähän siinä on kanssa sitä ylitarjontaa vähän sitten niin kuin tullut. Mikä ei huono juttu kyllä missään nimessä ole. Paljon siellä on sitä niin sanottua shovelvarea myös, että varsinkin nuo konsoleiden marketplaceit on vähän sellaisia, että sinne saa niin kuin joku pleikkaristorekin on ihan täynnä kaikkea, täysin never heard. Nolla budjetti. Indie-tekeleitä. Niin monesti ne helmet jää sinne sitten vähän jalkoihin kanssa kyllä. Indie-pelit on kyllä mielenkiintoisia. Muun muassa otan semmoista indie-peliä kuin Tim Shedder Revenge beat'em up-peli. 86 Turtlesista. Okei. Puun tälle kanssa terveys. Oikein loistava vuoden alku. Tää on tuttu kohta ja tää on vaikea kohta. Mä katsoin, jos saanko mä täältä alhaalta jotain heinää otettu. Vai olisiko tossa ollut jotain? Ei mä toita varmaan saa kyllä olla. Manse-simulaattori. Ja simulaattoripelejä tulee kyllä. Niitä tulee kyllä. Se on sellainen buumi. Ehkä sekin on vähän niin kuin rauhoittunut, mutta tuossa vuosi puolitoista takaperin tuntuu, että niin kuin ihan kaikesta, mistä voi tulla joku simulaattori, siitä on tullut simulaattori. Ei täällä ei kyllä ole mitään. Onko se muka tuolla se ratkaisu? Joo, tällä jotain täytyy, koska se nyt on, mutta vittu. Ash. Systeemille kanssa oikein hyvää iltaa. Oikein hyvää iltaa sinne. Kisuartsi uusin Manse-simulaattori. Sitäkö se duunailee siellä? Oli muuten kai siisti oli se animaatio laittanut. Älä punnille vielä kerro. Anna mun yrittää. Pitikö tonne itse asiassa? Hei, joo. Katsotaanpa nyt. Koska siis mä muistan edelleen, mä tuossa aikaisemminkin sanoin, että se pitää saada siten, että sä juokset toiselle puolelle ja se vuohi tulee sun perässä. Ja kun sä menet toiselle puolelle, se vuohi jää siitä narusta kiinni siihen koukkuun ja se ei pääse sitten enää sinne sun tikkaisiin. Mut. Ja se on se, minkä mä muistan aina, mutta mä en muista yhtään, mitä se tehdään. Mutta anna mä yritän. Touching the glass washer would have been like putting my hand in a blender. Mä en usko tiskikoneisiin. Niissä on pakko laittaa magiaa. Jotain magiaa. Niin mä koitan tehdä tällä tavalla. Koska tällä piti tehdä nyt kyllä jotain. Joo, se nyt on litimärkää. Musta tuntuu, että se piti dreinaa, eli kuivattaa, silleen rutistaa jonnekin. Mä muistelisin, että se olisi tuo kaivo, mutta ei se taida olla kyllä. Space Warlord Organ Trade Noxle ihan loistava. Loistavaa kans 2-2 sinne kuule. Tuoppi oli kans tervehdys, hei. Aikaisemmin kun nettiyhteyksiä puhuttiin, niin tällä viikolla pitäisi yhteyksin tulla Elisalta mittaan ja asentele tyyppiä. Sitten olet, että netti ei tökkisi, kun tää ongelma on ollut. Toivottavasti saa fiksattua, koska mikään muu ei ole vittumaisempaa kuin tökkivä netti. Water trickled down the drain, but I couldn't see that I'd achieved anything. Okei, joo, ei siis ole noin. Ja mun mielestä me tehtiin noin aikaisemminkin. Mut mä ajattelin nyt, kun tuo... I took hold of the grating and pulled hard, but it didn't move.
Ei sillä varmaan mitään tekemistä, koska tämähän nyt on se, että... It was impossible to return the switch to its original position. Kun se olutpumppu on nyt rikki, mutta onko sillä jotain tekemään? Mä juttelen sille, tai mä koitan nykiin niitä olutpumppuja. Mä oon joskus pelannut, mä en muista, onko mä ikinä läpi asti pelannut, mutta mä oon tosi tosi pitkälle päässyt tässä kyllä, joskus. Eli vähän niin kuin sellainen uudelleen läpipelu, mutta siitä on vuosi. I was about to reach for the pump when I came to my senses. A rash move like that in a strange country with strange customs could be my last. Mutta eikö ne puhu, että sitä olutta ei saa? Excuse me. Ja yes, se lupasi, että mä voin fiksata. May I borrow this towel? Sure you can, on one condition. What's that? You keep it away from old Ron. Who's Ron? That's him in the corner. With the hygiene problem. Covid-potilas. Mä vien sen sillä. Mä en tiedä miksi, mutta mä vien sen sillä. Se onko se symppis jätkä kuitenkin, Ron? Hei, haluatko pyyhkiä? Hello again. No voi vaan pärski. What? Could you use this towel? I could, but it wouldn't be much use for anything else. Okay, se oli täysin turha. Hello again. Tää on, kun sillä on tuo oma animaatioluuppi, se ennen kuin tää dialogi alkaa, niin se joskus saattaa olla tosi pitkäkin se luuppi. What's that you're making? It's a necklace, mi bugo. It's a necklace, mi bugo. That's right. A necklace for my... Voi Bill Spencer. When my little lover feels it round her slender neck, she'll be mine. All mine. Juurikin näin. She'll be mine. If I was a woman, I wouldn't think much of a wire necklace. It's not made for a woman. I've got my sights on tastier dishes than women. Flesh as smooth and tender as a maiden's. Hello? Bones as soft and white as a newborn babe's. Rabbit, lad. That's what gets my juices flowing. Niin se tekee kaulakorun jäniksellä. Eli siis ansa. Jäniksen ansa. Ah, so you're making snares to trap rabbits. That's right. Mitä mä häiritsen nyt, kun tää niinku mikään ei oo täällä keskellä? Damn right I do, isn't it painful? Only if I get me fingers caught. For the rabbit, niin. Do they feel much pain? You bet. Geroni ei ookaan sympaattinen äijä ollenkaan, kuule. Sigdu päräyttää sieltä, hei kuule, 3 kuukautta, 2 putkea, niin se kiitos arvostan suuresti. Pidähän se pussi päällä. Oot sä hengissä? M3RQGASM. Oot sä päässyt perille? Ootsä nukkunut, ootsä levännyt? Rankka ilta kuitenkin oli. Iso kiitos, hei. Arvostan suuresti. Kiitos paljon. Mitäs on lähtenyt vuosikäyntiin? Helppo, joo. Kyllähän se on näin. Se on just näin. Mä soitan Nikolelle. Ahistelen kovasti. Joo, se uusin osa. Sitä mä en ole koskaan pelannut. Ja sen takia mä nyt haluan pelata nämä kaikki. Mä oon... Siis tää ykkönen, tätä mä en oo varmaan läpi asti koskaan, mutta kaikki muut mä oon pelannut paitsi vitosen sitten. Niin sitä vitosta varten, niin haluan pelata nää kaikki uudestaan. Nauhoitellaan samalla YouTubeen näitä talteen. Nico? Who is this? Joo, tää viulumusa on sellainen, että tää kyllä. George, are you okay? Yes, of course I am. Well, take care. Hyvä Georgie. Soittele naisille ja kysy, että onko ne kunnossa. Any signs of our friend the clown? Yeah, he turned up dressed as a pixie. What? Did he see you? He came back and talked to me. Oh, you're crazy, George. The killer knows who you are. Relax. It wasn't me he was after. It was Pegram's gem. But I got the gem. Mitähän helvetin persettä? Tää kun ruvetaan noita ei, mä voin. Hello? Siis, kyllähän mä saan. What? No. Onko mä näyttää tätä gemiä tuolla? This is the gem that Pegram found in the castle. So that's what all the fuss was about. I can't see why myself. Why men would fight and steal and kill over a little bauble like that. Well, it's kinda neat the way it sparkles. Niin, on se ihan siisti. On siisti tolla sana. Musta tuntuu, että me ollaan aika pitkälti kaikki kyllä nää. I gotta go.
persevietä tää Irlanti on kyllä haastava. The white whiskers on the bartender's flushed face were like garlands on a Christmas tree. Haastava kyllä. The resemblance ended there. The top of his head was joo, kyllä me ollaan varmaan jumissa tuon vuohen takia. Se on tämän pelin vimppaa vastus, mutta jos ei me päästä läpi, niin sitten me ei päästä läpi. Ei siinä mitään. Mutta siis toimiiko nuo pumput nykyään? Koska eikö ne hajonnut ne pumput? Onko mennä Rebelta? Onko tämä sama? Se on sama hitboxi vissiin. Tai tuo. It was an electrical plug attached to the glass washer. Viulu muuta loppu. Mä en ole puhunut sille ollenkaan. He wasn't listening. Mitä jos mä näille puhun? Onko mä tosta gemistä puhun ollenkaan? Mä en sitä muista. Hey. Hello there again, mister. Hello there again, mister. Do you recognize this gem? Saints be praised. It must be worth a fortune. Maybe it is. Have you seen it before? Syberiaa mä oon... Sitäkään mä en muista, onko mä ykköstä koskaan, mutta kakkosta mä oon pelannut joskus, ennen kuin tavallaan tajusin, että on samaa sarjaa. Eli nuorempana, kun en osannut yhdistää asioita. Se on ihan mielenkiintoinen, mutta mä en tiedä, onko se ihan mua varten. Ihan mua varten kuitenkaan. Kaiville kanssa oikein loistava. Oikein loistava. On loistava peli. Melkein yhtä loistava kuin sinä. Jere Tammelin päräyttää sitä, hei kuule 17 kuukautta. Iso kiitos, arvostan suuresti. Pidähän se pussi päästä. Pöytä. Inttiin menon pelastus. Let's go. Tsemppii sinne kuule armeija. Se on nyt taas se aika. Se on nyt se aika, kun uudet lähtee. Ja muista, että se ei ole niin paha, mitä siitä sanotaan. Se menee oikein hyvin. Menee oikein hyvin, joten tsemii sinne vaan hirveästi kuule armeijan koitoksiin. Runaway-sarja on aika saman tyylinen, vähän uudempaa 2000-luvulta. Pendulo Studiosin tekee. Mitä Runaway on niin tutun kuulon? Mä menen nyt nopeasti katsoa vielä sitä. Tekijä kuoli viime vuonna. Ai että, joo. En oo kuullut. Mut joo, Syberia on tullut kyllä. Se on mielenkiintoinen maailma siinä. Siinä on sellaisia, onko nyt mitä automaton? Jotain sellaisia niin kuin... Eli robotteja, mitkä niin kuin väännetään käyntiin tyyppisesti. Se lelumaailma ja Kate Walker. Se on ihan hauska valinta kanssa. Vitun vuohi nyt. Sillä on ihan Billille turha puhua. Kyllä täällä... Hey Billy. Oottakaas nyt. Mitä meiltä löytyy? Voinko mä antaa sille sähköä? En vissiin voi. Aivan paskapeli. Voinko mä syöttää sitä taskulampulla? Miksen voi? Voinko mä näyttää sille kuvaa? Voinko mä näyttää tuota gemiä, että se jotenkin heijastaa sen? En voi. Koska siis tää meidän pitäisi olla siirrettyä jotenkin. Mut pitääkö tää olla jos... Onko tässä joku sellainen sweet spot, että jos sä meet johonkin, niin... Joo, okei, sillä on sieltä heti suoraan. Ja me ei kerätä nousee ennen kuin se tuli. Joo, aivan. Mitä jos mä lähden tonne? Mut sit mä lähden tänne. Ei se toimi. Okei. Okay. Kun mä muistan, siis mä sieluni silmin näen, kun Georgi juoksee tän väli. Mut mä en muista yhtään, mitä se tehdään. Miten se tehdään? Tuo köysi on tuossa. Se puhuu jostain, mutta ei täällä ei mitään muuta. Tässä ainoastaan tuo ja tuo ja tuo. Täällä ei mitään muuta hotspottia missä. Mikä on vähän kyllä sellainen unlocki. Meillä ei ole mitään, mikä auttaisi tohon. Voidaan mitenkään... Ei, se vaan tulee kimppu. Joo. Gryger Electronics. Jere Tammelin päräyttää sitä, hei kuule, kanavan 7. lahja suppiinsa. Official Lexa 2. kuukausi. Iso kiitos. Hei, arvostan suuresti. Pidähän se pussi päässä. Ootko tuosta nousemisesta ihan varma? En oo ihan varma. Älä puntilla rupea flexailemaan siellä. Mä tiedän, se on aina hirveän kiva, kun on itse pelannut jonkun kohan tässä äskettäin ja muistaa jonkun asian. Sitten katsoo, kun toinen ei muista tätä asiaa. Koita pysyä siellä pöksyissä vaan kuule. Ei tässä mitään. Ei tässä mitään hätää. Kato, Georgi vaan hymyilee. Mitä sanoo se sana? It was a rusted piece of iron. Maybe part of a plow or something. Ja
Ja musta, olisiko se, että se märkärätti sit piti viedä muuten tuonne alas? Nyt tuli sellainen muistikuva, että olisiko siellä ollut jotain sellaista. En mä usko, että tämä varmaan mikään sellainen, niin kuin, että pitää löytää joku oikea kohta jostain, mihin mennä seisomaan tyyppisesti. Tuo muntsää tuota ruohoa tuossa, niin kuuluu vaan pelkästään tuo tollanen muntsi. Voi vaan kuolla siihen. Me ei tässä pystyä tekemään mitään. Me seittää ton köyden vaan tuonne takaisin. Ja se. Se rektaa meidät koko ajan. Joo, ei tälleen toimi. Ei. Mä muistan, että se jotenkin vaan tossa. Mutta tää on just tää, kun muistaa, mutta ei halua pelata. Vaan haluu muistella. Tuolla ei ole tulitikkuja. Me ei tehdä sillä mitään mun mielestä tässä. Käyntikortti, valokuva, taskulla. Mutta totta kai sano mitenkään. Ei täällä nenällä tee mitään. Ei. Ei mun mielestä. Eikö, jos ton laittaa tohon, niin se vaan niinku... Älä mene sen. Lopeta sen käyttö. Täällä ei ole mitään muuta. Ei se nyt varmaan toimittaa mitenkään. Ei, mutta mä koitin monesti. Mä otan tämän perinteisen seikkailupeli-idean, eli heitetään kaikki itemit. Okei, kuvalla nyt ei ole mitään tekemistä. Kaikki itemit, tiedätkö, johonkin, ja toivotaan parasta. Sehän aina se avoin ratkaisu kaikkeen. Näytä Kryber-käyntikorttia vuohelle ja tulitikku vuohelle. Voitko mennä antaa sähköiskun vuohelle? Voitko antaa tissue vuohelle? Ei helvetin perse, mä menen pois täältä. Vuohin kohtaan ratkaisu vaan, koska jossain vanhassa pelilehdessä oli lukija kysyi apua tähän kohtaan ja sille vastatti. Musta tuntuu, tää on varmaan niinku tän Progenzo 1 yksi sellainen, mihin tosi moni on jäänyt kyllä jumiin pitkäksi aikaa. Näitä ei saanut mitenkään, ei. En mä muista, että sille mitään heinää tai mitään vastaavaa oltais viety muutenkaan. King's Quest ei mä en oo ite pelannut koskaan. Ieralle kans tervehdys, ei. Niin, katsoit videon, just se, et jos on itse pelannut ja sit tuut, tiedätkö, niinku fleksaamaan tänne, et sano vaan, jos tarvit apua. Ei oo itse edes kaveri pelannut. Täältä ei saatu mitään muuta. On the back of the cart was a crazily stacked tower of hay bales, leaning precariously against the castle wall. Pelilehti pelastaa monesti nää tilanteet. Mut tosiaan kakkoseen oli joku sellainen walkthrough-kirja oikein, mä sain kaverit lainaa. Joo, siis jossain vaiheessa seikkailupelit menee aina siihen, että koitetaan yhdistää jokainen esine toiseensa ja käytetään jokainen esine toiseen. Mä en tiedä, onko se ehkä vähän niin kuin tavallaan siltä peliltä sellaista huonoa suunnittelua, jos se niin kuin siihen pisteeseen menee. Vai onko sitä vaan niin typerä, mutta joo, kyllähän se aina joka pelin kohdalla on se, että jossain vaiheessa täytyy klikata kaikki keskenään ja toimua parasta. Siis koska tämä pusle on varmasti yksi vaikeimmista pusleista missään videopelissä. Hommalle kanssa oikein mukavaa iltaa. Pizza ja olut tauolle. Rupeako mysteeri aukeaa? Ei todellakaan. Irlanti voittaa meidät 100-0. Jutanapa Maguirelle. Hey, Maguire. Ollaanko me näytetty sille kaikkea? What do you want to know? Eikö sitä vuohea saa jotenkin puheenaiheeksi kellekään? Want a closer look at the gem, Maguire? No, I don't. Niin. Jewels is for girls. Niin, muistakaa se. Näin. Grim Fandangoa mä oon joskus pelannut. En sitä remasteroitua kylläkään. Mut joo, sitä mä oon joskus pelannut. Ja sehän on kans sellainen, että siinähän on vissiin vähän niitä seikkailupeli tai puzzlepelien sellaisia
sellaisia epäloogisuuksia, mutta tosi tykätty ja rakastettu peli kyllä. Että sekin voisi olla ihan kiva jossain vaiheessa. Uusi on kyllä tosi jees. Ei ole pakko pelaa vanhoa tai mitään kuin se oma tarinaansa. Suosittelen kyllä. Vissiin eka chapter saattaa olla ilmanista. Okei, okay, pitää pistää muistiin. Pistetään muistiin. Näistä kukaan ei puhu enää mitään. Häiritsee ihan vitusti. Mä nyt koitan katsoa vielä nämä kaikki. Jo Brute ja Morse, niin sit on internet, jos ei mitään muuta. Six impossible video game puzzles you never solve without a guide. Ja Broken Swordin Goatti on siellä. I gotta go. Ja sulla ei ole mitään puhuttavaa. Excuse me, Mr. O'Brien. Mr. O'Brien. Hello there. What now? Joo, sulla ei mitään puhuttavaa. Saadaanko me tuo? Mutta eihän me silläkään varmaan tehdä mitään. Hello there again, mister. Sympaattisi tyyppi. Eikä tuolla baari, mikä alkaa varmaan mitään. Mietit, että saadaanko me tuo nauha tuolta uudestaan, kun se pärskii tuolla. Nauha uudestaan. Onko mä näyttänyt sulle tämän? Does this gem mean anything to you? What a beauty. Grim Fandangossa on muutama hieman ylilyöty puusille, mutta muuten se on todella hyvä peli. Ei voi olla suosittelematta. Mä muistan, että Diamond on pelannut ja mä oon kattonut, kun hän on pelannut kans sitä. Tarttu tohon muutamaan sieltä. Discworld 1 on kans sitä vaikeampia point and click -pelejä joukossa. Mun mielestä Discworldista puhuttiin viime kerralla. Joku sitä suositteli kans. Mä katson nopein, että saadaanko me poimittua tää uudestaan. Mehän käytettiin tuo lanka tohon. Siellä olisi joku sulake, mikä me fiksattiin sen langan avulla. Musta tuntuu, että ei. Että ei me varmaan tätä tarvita enää. Joo, ei me saada sitä. Okay, yes. Ja kun mä jotenkin muistelisin, että näitä pumppuja piti kans jotenkin fiksaa sitten. Kun sehän sanoi, että jos me saadaan tää tiskikone toimimaan, niin fiksaako ne pumput? I was about to reach... Joo. Mä menen tonne kellarin kattoon, onko siellä vielä jotain. Piru vie. Pystyy yhdistelen tavaroita, joo, pystyy kyllä. Koki valikoimiin tulee joskus tulevaisuudessa Discworld-naksuttelu. Nää tosiaan Broken Swordit sieltä löytyy ja roosteri siitä muistaakseni. Eikö se ollut roosteri, kuka vinkkas? Olihan se. Että kun ostaa, ne on Director's Cutit, mutta sä saat ne alkuperäiset ladattua kanssa, niin pelataan ne tosiaan tätä alkuperäistä. The carton was damp and soggy. Useless. Ei tonne voi laittaa mitään muuta. Voinko mä pestä tuon? En mä tiedä, onko se mitään hyötyä. Ei. Voinko mä laittaa tuon? Ottaa helppo sähköisku sieltä. Joo, ei, se on ainoastaan tuo. Tuota nenäkään ei varmaan ole. En tiedä, onko se mitään järkeä siinä. Onko näiden yhdistämisessä mitään järkeä? Ei. Maybe not. Voi perse, tää on kyllä. Tää on nyt jumissa. Ja tuolla ei mitään väliä. But it wouldn't move with the trap door open. Ei oo mitään. Mun tekis mieli pyytää pientä vinkkiä, mutta mä en halu vielä. I don't want to give up yet, just yet, mutta mulla on kyllä vähän päähakkaa tyhjä. Ja kun tän Irlannin, niin kuin mä viimeksi sanoin, tää Irlannin ongelma on se, että koska tää ei loppupeleissä anna sulle hirveästi asioita. Eikä se niin kuin... Sulla ei ole hirveästi paikkoja, mihin mennä, eikä ole hirveästi asioita, minkä kanssa interaktioida. Niin sen takia tää on tosi hankala tää. It was a calendar with a faded photograph of a prize-winning carp. Karppi, saatana. It was a rusty faucet. Mä laittaisin sen kiinni. Häiritsee, kun mä tuhlaan nämä kaikki vedet sieltä. I shut off the faucet as tight as I could, but it kept on dripping. Mä häirään tuo drippaaminen tossa. Häirään tuo, kun se tollaan. Tuolla ei ole mitään. Tuo mua häiritsee, koska tossa näyttäähän selvästi siinä olisi jotain. Mut se ei ota siitä mitään. Se mua häiritsee todella paljon. Tääkö mun tehdä sille jotain? Voinko mä osoittaa sitä taskulla? Älä ota valokuva. Ei täällä ole mitään järkeä. Ei mitään järkeä tehdä tällaisia. Tää taskulamppu on sinne tunneli. Tai sit kun me päästään sen vuohen ohi. Ja mun muistaakseen me joutaan tää kastelemaan. Ja sit meidän pitää juosta sinne, mitä se vuohi vartioi, ja siellä tehdä jotain, rutistaa se sinne se vesi, niin se tekee jotain. Jotenkin näin mä muistelisin. Onko se ratkaisu siis siellä vuohialueella?
Larryssä oli muistaakseni jotain, joitakin niin fucked up ratkaisuja. Oikeastaan seikkailupeli. Seikkailupeli ratkaisuja. Mä en oo ite hirveän paljon, siis mulla taitaa olla joku Magnacun laude ainut, mitä mä oon pelannut. Ja kun mä en välttämättä niin oikein hirveän lämpeä Larryistä. Se ehkä se on se huumori, mikä ei kolaha. Ja mä katsoin, kun joku pelaa sitä uutta, tai uusinta Larrya, mikä on, niin muutenkin se oli vaan hirveän puuduttava, kun ihan kaikki oli tosiaan kikkeleitä ja pimppejä. Joka paikassa. Et se oli jotenkin niin sellainen päälle käyvää tavallaan se kaikki huumori siinä. Mä näytän inventoria, niin onko mulla kaikki tarvittavat? Joo, se on edelleen hirveä flunssa sille vapaalle kanssa terveydessä. Eli mulla on kaikki, ja se on siellä vuohialueella. Ei ole. Mitä multa puuttuu? Day of the Tentacle mä en ole myöskään pelannut. Sehän on hirveän tykätty. Hirveän tykätty, mutta mä en tiedä siinäkö ehkä vähän, että kun ei ole sitä nostalgiaa siihen, ja sitten se visuaalinen puoli niin ei ehkä ihan miellytä sille täysin. Mä yritin kätellä vuohta, ja se ei tykännyt siitä ollenkaan. Niin lähellä saada Platinum-trofi Murdered Soul Suspect-pelissä, kun kaksi trofia puuttuu. Eilinen kusahti siihen, kun mun vika kerättävä oli yhdessä kentässä, siellä oli vikabossi, jonka ohjen pääsi koko peli alusta. Kiva hankkia näitä platinoita kyllä. Vaatii sen oikein mielentilan pelata. Ja en tiedä, kuinka paljon eroa vanhoissa ja uusissa. Musta tuntuu, että se saattaa ehkä ne vanhemmat olla vähän ehkä paremmalla maulla toteutettu. En tiedä, mutta voisin kuvitella näin. Mitäs mä tarjon ei tässä ole mitään järkeä, mutta tässä on tarjon taskulamppua sille paarimikolle, keltä me saatiin se taskulamppu. Jälleen kerran vaan tällaisia, että jos avaisi jotain uusia dialogeja tai jotain sen sellaista. Vuohihan nyt on ongelma. Eihän tässä muuta ole, se on se vuohikeissi. Mutta katsotaanpa. Excuse me. Yes, sir. I found your flashlight. So I see it. You'd better keep hold of that until you fix the pumps. Niin, aivan. Eli siis pitääkö meidän sit fiksaa ne pumput? Eli korjata ne pumput, jos puhutaan. Mutta eihän me saada... Kun pumput vissiin hajosi siinä vaiheessa, kun me koskettiin siihen sähkölaatikkoon. Ja se sanoi, että me ei päästä enää kääntämään sitä vipua siinä. Että se on niin kuin... liikkumattomissa. Me ei saada sitä enää säädettyä. Ja tuo tiskikone me saatiin hoidettua siten, että me laitettiin se ton aivastelijamiehen rautalanka sinne niin kuin sulakkeen tilalle. Ilmeisesti, että tulee jonkunnäköinen yhteys ja lyötiin seinään, iski kipinään, kaikki rupesi toimimaan. Mutta missä ne pumput on? Inventorista puuttuu Charlies Viron. Mun mielestä jokaisesta inventorista puuttuu Jar, koska tuolla alhaalla ei ainakaan mitään saatanan pumppuja ole. Ja sit kun sä sanot, että fix the pumps, mut sit mä en pääse näihin käsiksi. Sehän on mun mielestä vähän sellainen, koska nyt, jos... Niin, tää on mun mielestä vähän sellainen ristiriita. Et mun pitäis korjaa nää pumput, mut sit se ei anna mulle mahdollisuutta korjaa niitä pumppua. Ja edelleenkään tuolla kellarissa mun mielestä ei oo niitä pumppuja siellä missä. Kaivonkannen avaaja on siellä muurilla, että me saadaan jalka siihen nostettua ja sitä kautta kiivettyä sinne muurin yli. Se on siellä ja se jää sinne. Joo, näin mä uskon kanssa, että ei uusilla oikein tekemistä enää OG Larryn kanssa. Että ei täällä ole kyllä vittu yhtään. Tässä on ainoastaan tää vesi ja sen idea on se, että me kastellaan tuo ja sitten kun me päästään sinne tunneliin, niin siellä on jotain. Siellä on jotain, millä me saadaan. Mutta ei täällä mitään pumppuja saatana missään kyllä. Täällä on vaan tynnyreitä. Kyllä tää on paska, kyllä tää on perseestä. Niin, on vähän seikkailupelejä Austin Powersissa. Joo, hyvin sanottu kyllä. Ei vaan voikeus uppoa kyllä. Pienempänä sitä Magnacun laudea oli kiva pelata, kun siinä oli vähän paljasta pintaa, niin onhan se vähän jännittävää. Vähän jännittävää, mutta... Ei se oikein muuta. Niin kuin siis tämä juttu. Mut kun se sanoo tästä näin, että... Jep. Ja mun mielestä meillä ei ole mitään. Ja tuo me jo räplättiin silloin kerran, että se meni, mutta meillä ei mun mielestä ole. Voinko me laittaa gemillä lyödä sen? En. Voinko lyödä taskulampulla sinne? Voinko käyttää tämän sähköbuzzerin sinne jotenkin?
Voinko mä laittaa ton tissuen sinne jotenkin? Voinko mä laittaa ton semikostean pyyhkeen sinne vielä jotenkin aiheuttaa oikosulu? Voinko mä laittaa mun pallon enääni sinne? Voinko mä pistää ton miehen valokuvan sinne? Voinko mä laittaa Gruber Electronics käyntikortin sinne? Pystyinkö mä pistään tulitikkurasian sinne? Voinko mä laittaa? En voi laittaa. Eli mä en voisi laittaa mitään. Voinko mä hyvätä tän? Vaikka se on sama paikka kuin tuolla tuolla alhaalla. It wasn't my nerves that stopped me jumping. It was my damned legs. They wouldn't move. Aivan paskapeli. Ja mun mielestä tällä ei ole mitään tekemistä. Mua häiritsee tää, kun se yrittää repiä sitä irti, mutta mun mielestä tällä ei ole mitään virkaa kyllä. I took hold of the grating and pulled hard. Ja siis sehän perusidea on tavallaan tässä se, että siellä olisi jotain jumissa, että me se vesi käydään rätistä, tiedätkö? Ja se vesi sitten vapauttaisi se, mitä siellä on jumissa, mutta kun ei siellä ole mitään. Ei siellä, me ollaan tehty se, ei siellä ole mitään. Voi perse! Mä menen takastaan. Jo aika kullannut muissa, tai mun perseestä tämä videopeli. Okei, saa antaa pientä vinkkiä. Pientä vinkkiä vuoheen. Ei sellaista liika paljastavaa, mutta vähän sellaista, että onko meillä kaikki tarvittavat ja tapahtuuko asiat nyt siellä vuohialueella. Mä menen vuohialueelle kuitenkin. Vuohen ei tarvi esinettä, eli se on sit ilmeisesti joku vaan sellainen niinku. Se vaan täytyy toteuttaa. Kyllä molempiin, eli ei tarvi mitään. Se on vaan silleen niinku toteuta tämä. Eli tossa on tuo kaivon kanssa. Tai avaaja, se lyödään tohon väliin. Onko siinä joku sellainen hitboxi tossa vuohessa itessä, että sitä piti väistää tai jotain sellaista? Koitanpa uudestaan. Eikö se mun hiiri lähtee olemasta? Mun hiiri lakkaa olemasta, kun tulee tuo animaatio. Eikö sit se menee tonne jonnekin? Hitto vielä. The top of a ladder rose out of the squarely dug hole. Squarely dug hole. Kun tässä on sylkyä jölki, että tätä pitää siirtää niin kuin noin. Ja sitten kun mennään tonne, niin se puskee meidät ja sitten se jää se naru kiinni sinne ja sitten me päästään tämän selkeä. Tässä on vaan joku juttu, joku clue. Jos se kaataa mut ja mä klikkaan sitä vuoheen sitten, kun mä saan ton hiireni tuolta. Ei, se ei auta. Lähteekö saman tien liikkeen lähteä? Hey Billy. The goat responded with a cool. Saatana vuohi. Vai mun nyt uudestaan, onko se? George, mene. George, vauhilla George. Tu saat hidas. George, please. George, go. Go George, go. Hei, miksi sä oot niin hidas? George, älä niin hidas. Sinä äkkiä. Mä äkkiä sinne. Go. Kyrki, go! Ei, me sinne, go, okei. Okay. Nyt... Yes! Yes! In your face, you stupid goat, Billy! Voi, se jäi jumiin siihen. Huhho. Voinko päästä sen vapaaksi? No way was I going near that old goat. Ei sitten saatan. Sitten mennään. Yeah, see. In your face. Sä kuolet siihen. Lähti kuin haukirannassa. Kyllä lähti raketti. Kun mä muistin, siis mä niin kuin sieluni silmin näin tuon animaation, että mä oon sen tehnyt ja se, että se juoksee tosta välistä, mutta en mä muistanut, että se on tollanen. Mä ajattelin, että siinä piti jotain tehdä eka, että... Kerken mittasuhteet on tosi oudot. Siis on tuo hankala pusle, ei siitä pääse mihinkään, jumalauta. Kiitos vinkkeistä. Niin se vesi piti saada tänne, että se tekee jotain, joo. Halo? Noniin. Statue was too heavy to lift. It overbalanced into the sand. Joo, mä muistan heti. Mä muistan chatti heti tän. Voinko mä speedrunnaa tän kohan? Kattokaa, sinne jää nuo reijät tohon maahan. As I swung the stone upright,
I noticed it had left a pattern of holes in the sand. Holes in the sand. I placed my fingers in the five impressions left by the fallen stone. It was weird. They fit perfectly. Nice. Mitäs tää sanoo? I placed my fingers and thumb into the holes in the wall. Nothing happened. God damn it. Älä talo niitä reikien vaan. MLG nooskooppi, let's go. Sellainen pusle, mihin se aiemmin todettu käytetään, vaan kaikkia sen mentaliteettia toimikaan. Joo, ei. Tuo rikkoo aika paljon sitä yleistä, koska tuossa nimenomaan sun täytyy... No en tiedä, onko se nyt reaktio, mutta just tavallaan tajuta tuo, mitä mä en kyllä todellakaan tajun. Bundelle hyvä työt. Nyt on nähty kaikki näkemisarvon. Ota valkoista jauhetta mukaan. As I dipped my fingers into the soft white powder, I realized what it was. Plaster of Paris. I'd used it in kindergarten to make casts of animal paw prints. Ja mitä meillä on täällä? Meillä on paw prints. Joten laitetaan täydellinen kasa jauhoa, mikä meillä löytyi taskusta. Hermokilla hyvää iltaa kanssa. Onhan tää helppo peli. Helppo kuin mikä. Se klikutella kuule itsensä finaali. I sprinkled the plaster on the sand until the holes were filled. Jep. Ja nyt mä mennään hakemaan sitä vettä. Nyt me käydään kastelemassa se pyyhe. Me saadaan sitä kautta vettä. Me rutistetaan se vesi tohon jauheen päälle, niin se kovettuu. Ja me saadaan sieltä sit muotti, tai missä on sormet. Me lyödään sen sormi seinään. Kutsch, seinä avautuu. It's just magic. It just works. Just niin, Ted. Just niin. Se on vaan tuo vuohi, se on se kaiken vaikea. Sankarille kuuluu ihan hyvää, kiitoksia kysymästä. Tänään kävin tosiaan Tampereelta siikaamassa tulevaa asuntoa. Ja kyllähän minä sen otan ja kyllähän minä nimeni laitan paperiin. Mutta oikein mukavasti kyllä. En ole RuneScapea koskaan, ei ole ikinä oikein kolahtanut. Muistan koulussa kaikki pelas kaverit RuneScapea, mutta ei ole ikinä itellä oikein kolahtanut sen. Saisi pitää viulista, niin omaankin kämppää. Kaiville kanssa kiitoksia. Joo, tänään tosiaan varmistu. Tää ei nyt ole vielä nimeä paperissa, mutta siis laitoin, mulla on viides päivä se kämppä niin kuin varattuna mulle. Niin mä nyt heti kun pääsin tänään kotiin, niin pistin sähköpostiin. Eli huomenna varmasti aamusta tulee sitten paperit, niin allekirjoittaa ja sitten irtisanoo tämä ja sitten kaikki siirtää sinne. Helmikuussa olisi sitten muuttunut. 44 kaksio, eli 10 neliö on isompi, tai 9 neliö on isompi kuin tämä. Tai 8,5 neliö on isompi, ollaan nyt tarkkoja, ei ruveta valehtelemaan. Mutta joo, kaksio on kuitenkin nyt. Tällä hetkellä yksi, jos ollaan. Oli oikein kivan näköinen. Ja kerrankin kävi näinpäin, että kun mä kuvia katsoin, ja se oli vähän silleen pienen oloiset ne huoneet. Niin nyt kerrankin kävi näinpäin, että niin kuin oikeasti olikin vähän isommat sitten. Ja tavallaan se on aina vähän kiusallista, se oli vanha asukas. Niin hirveän kiusallista kytätä sitten tavallaan niin toisen huonetta ja makuuhuonetta ja vessaa siellä ja kaikkea sen sellaista. Mut sit taas toisaalta hyvä, kun sä näet sen, millainen se on niin kun asuntona, eikä vaan tyhjänä kämppänä, niin se oli tosi toimiva olo. Niin nyt muuta mä menen nopeata. Nyt mä en pysty lukemaan chattiin, mun pitää mennä nopeata, koska mulla on kiire. Kyllä mä pystyn lukemaan. Tuipille kanssa tervehdys. En ole Monkey Islandia hirveän paljon. Escape from Monkey Islandin mä oon pelannut. Sen mä oon pelannut ja se oli mun mielestä ihan ok, vaikka se onkin vissiin sarjan vähän niinku vihatuin. Mutta, kun mä en hirveän, siis ne on mun mielestä hauskoja pelejä kyllä, mutta mä en hirveän tollasesta kieliposkesta merirosvohuumori. Se ei ehkä myöskään niin oikein itellä kola. Mut tosi tykätty ja kehuttu ja rakastettu sarjahan se kyllä on, enkä mä missään nimessä huonoksi sitä sano. Mun mielestä, onko se Murray, joka on se luuranko pää, joka on pelistä toiseen? Mun mielestä se on aika veikeä tyyppi kyllä. The trickle of water was quickly absorbed by the plaster. By the plaster. Ja nyt onko se nyt valmis?
Yes, kattokaa tää. On se nero, on se fiksu. Joo, Tampereella löytyy kyllä tosi paljon asioita. Ah, se on mulla kädessä vielä ylös sinne. Tosi paljon asioita. Ja just tällaiset, niin kuin, että jos jotain tarvii, niin verkkokauppa on siinä. Ja jos haluaa mennä huonekaluja katselemaan, niin Ikea on siellä. Ja siellä on hirveän paljon. Sitten jos haluaa mennä jonnekin pelibaariin, niitä löytyy. Ja on kauppakeskuksia ja on ravintoloita. Ja se on mun mielestä ihan sellainen... Mahdollisuuksien keidas, niin sanotusti. Sitten mennään. Ja taskulampuja sitten. Oliko täällä joku pussle vielä vai oliko se vaan, että se ottaa? Sieltä se itemi, mitä se halusi ottaa. Montefonchon. Se oli vaan niinku siinä. Back in Nico's apartment. Tylkästi jalkapolvella vaan flexaile omista tarinoista. I get to drinking. Kiitoksia, herra, kiitoksia. That explains why you look so ill today. Did you get any sleep at all? Mä olin eilen kanssa vähän ill. Join kanssa poikaan ja tyttöjen kanssa vähän olutta ja olin ill. Hardly. He was dead. Then Leary woke me in the middle of the night to help bail out the cellar. The cellar was flooded? Yeah. Some idiot had left the faucet. Kuka oli jättänyt? Oi. Without a trace. Voi Georgi sua. My visit wasn't a complete waste. Sieltä löytyy kuul. P. Graham's gem? The Templar's gem. Whoever Jacques Marquet is, he's in for a disappointment. Jacques Marquet? He's the guy who should have collected the gem from Fitzgerald. I've been reading about P. Graham in this magazine. Ei vittu, nähdäänkö me nyt André Labineux? Kerke silmät näyttää ne pullottaa, että se ulos, yeah, ulos päästä, kun se tolleen kattoo alaspäin. That dig must have been pretty important to him. He resigned his chair at Durham University to go to Ireland. And now he's disappeared. Disappeared. See what you can find out about. Ekas kerroksessa oli. Se on pieni miinus. Ainoa miinus, mikä siinä oli. Eka kerros, mutta... I want to find out who, what or where Montfaucon was. Montfaucon is the name and a picture of a hanged man. Teikö se just niin kuin siinä manuskriptissä? Mutta ei onneksi ollut kuitenkaan tuon niinku terassi. Et kyllä se kuitenkin on sellainen parveke ja lasitettu. Eli ei tavallaan tarvitse kuumotella sitä, että joku vaan kävelee sisään siitä. Et. What do you know about Professor Pegram? I've seen a television program, Pegram's Past. He's written a book, The Crusader Families of Ireland. Ilmeinen kuin 7,5 vuotta asunut Tampereella on lähinnä hyödyntänyt ison kaupungin korkeita vuokria. Näissä kyllä monesti on. Tuo oli siis ihmeen halpa, sen takia mä se otinkin. Mikä ihmetyttää, että miksi se on niin halpa. Mutta joo, kyllä se monesti aina vuokrat on korkeat noissa sitten. Eli nyt me tiedetään, että tää on siellä museossa. Jep, ja tää on mikä meillä on nyt. Joo. Eli musta tuntuu, että meidän täytyy mennä sinne museoon tällä kertaa. Nyt, joo, nämä muut on hoidettu. Ei kun ei ole hoidettu, ne hoidetaan joskus myöhemmin. Joo. Ja en mä tiedä, mä katson, sanoinko tosta liittää. No, George. Adlibris on kirja, joka on ilmestynyt 2002, mutta heidän sivuilla ilmestyy vasta 2026. Halo? Siis mikä? Mikä kirja? Ilmestynyt missä, koska ja mitä? Käsittämätön. Mä varmaan menen sinne museoon. I can't sit here all day, much as I'd like to. Niin. Okay. Don't forget to look for Lobino. Voi Lobino. Seuraava jakson nimi on Lobino, mä lupaan teille. Mä kirjoitan sen vaan Lobino. Okay. Anything else I can do for you while I'm out? Shopping, a trip to the laundromat. Just take care of yourself. Oi, Georgi, kun yrittää kuulla vähän Nikolea tossa lämmitellä.
Lämpenispä Nikola kanssa meille vähän. Niin, siis onhan totta kai, jos on jossain pienessä kaupungissa tai tosi kaukana kaupungista, niin onhan siellä vuokrat halvemmat, mutta silloin sä asut pienessä kaupungissa ja kaukana kaikesta. Ja ei sekään niin kuin missään nimessä huono asia on, mutta jos haluaa olla vähän niin kuin jossain ytimessä, niin kyllä siitä joutuu valitettavasti maksaa. Mutta hei, loppuu tämä jakso tähän. Kiitoksia seurasta ja nähdään seuraavassa jaksossa.